Pystyy Juanlu pelaamaan pallon keskustaan ja siitä ensimmäinen paikka sitten Espanjalle. Diego Lopezin pusku kuitenkin tulee vetopaikka. Nyt on Englanti vähän sukkasillaan tässä matsin alussa ja siitä mennään pilkulle. Se oli käsivirhe ja tämä matsi alkaa kyllä Englannin kannalta katastrofaalisesti. Toinen minuutti kellossa ja Espanja saa mahdollisesti rangaistuspotkun. Totta kai tämä nyt katsotaan vielä VAR-huoneessa. Onko sille oikeasti perusteita? Onhan sille. Sotsa piirtää VAR-ruudun. Pallo ilmaan, se tarkoittaa etunurkalle tulevaa palloa ja se pomppi siinä hyvin ja Englanti siirtyy johtoon. 10. minuutti ja siellä on James McAtee viimeisenä, joka palloon osuu. Onpahan tapahtumia alkuun. Espanjalta vietiin käytännössä päivänselvä rankkari VAR-tarkastuksen jälkeen. Sen jälkeen Englanti saa omasta pelistään kiinni ja 10 minuutin kohdalla heti ensimmäistä. Vielä maajoukkueen debyytti tekemättä, mutta se voi olla tulossa tästä sitten Alex Scottin yritys. Se menee reippaasti. Ja siitä pallo Jarell Quanshahille, hänen laukkaus, irtopallo jää peliä, Englanti johtaa 2-0. Nyt sattuu sitten Alejandro Iturbelle aikamoinen lapsus. 15 minuutti kellossa ja Englanti tuplaa johtonsa. Harvey Elliott on ensimmäisenä karoilla tuossa tilanteessa. McAtee pelaa pallon viereen, Livramento keskustaa ja nyt Englanti kyllä nautiskelee tällä hetkellä Espanjan kustannuksella. Veniaturientes. Lyhyt kulma, sitten tulee Avi kerran keskitys, se pomppii sinne etunurkalle ja tämä taitaa olla maalipotku, niin olin katsovinani ja samaa mieltä on Simone Sotsa. Cesar tulee mukaan. Elliott on jo boksissa, nostaa boksin yli, mutta se on liian korkea nosto ja menee myös pitkäksi, joten ei saa Englanti tulosta tällä ja siinä haluaisi itselleen, mutta Espanja nappaa sen takaisin. Molero on jo boksin sisällä, hyvä harautus ja sitten näytetään 11 metriä uudemman kerran. Ja tämän ottelun alun tapahtumat huomioiden ei tästä vielä voi varma olla, että siitä tulee rankkaria. Ja Charlie Creswell, siellä on taas Englannin toppareista töhöilemässä tässä tilanteessa. 37. minuuttia, joko nyt Espanja pääsee. Avikerra ottaa hetken happea, sen jälkeen liikkeelle. Pikkuharhautus ja pallo verkoon. Espanja tulee tulostaululle. Ja alkaako tämä peli sitten uudestaan? Ainakin Espanja on maalin lähempänä. 39 minuuttia lopulta taulussa, kun pallo maaliviivan ylittää. Ja Espanja kaventaa 1-2. Irtopallo, josta Harvey Elliott teki